Ursula Wikström, 12. kausi naisten Euroopan kiertueella käynnistymissä. Millaiset odotukset kauden alla? No nyt on silleen mielenkiintoinen, että päässyt tekemään terveenä töitä nyt tässä jo aika pitkän aikaa, useamman kuukauden. Ei ole enää pelkästään niin kuin sinnittelyä ja kuntoutusta, että päässyt oikeasti treenaamaan taas hyvin, hyvin pitkän tauon jälkeen. Ja silleen mä oon aika innolla, että kausi pääsee alkuun, että saa vielä jätän vielä noin jaostokisat väliin, niin saa odottaa vielä jonkun aikaa tätä alkua ja treenata vielä ja vahvistaa itseä. Eroako valmistautuminen jollain tavalla siihen, mitä se oli esimerkiksi 10 vuotta sitten? Sinulla on aika reilusti kokemusta kiertueelta ja tiedät kuviot ja tiedät myös sen osa-alueen, mitä haluat pelissä kehittää ja viedä eteenpäin. Keskitytkö niihin vai tehdäänkö ihan yleisellä tasolla? No varmaan valmistautuminen eroaa, en tiedä kaikkea muista, mitä silloin on tehnyt, onhan totta kai ihmisenä muuttuu aika paljon 10 vuodessa, on ihan niin kuin ilman ihan mitä tekisi, että olen ihan eri ihminen ja sitten taas tuosta golfillinen tietämys ja osaaminen ja kaikki on muuttunut aika paljon itselläänkin, että on se silleen tietenkin erilaista, että ja eihän nyt, että asiat ei tule silleen mikään, ei tule enää tällaiset niin kuin uutena, että suurin aika monta kenttääkin on, mitkä on vanhoja ja mitä tuntee, että tietenkin sekin tekee jo sen tietyllä tapaa helpommaksi, mutta niin. Kyllä nyt tehdään päässyt tosiaan just tekee kauteen valmistavia asioita, niin tietysti tekee sitten taas sen tarpeen mukaan, mitä tarvii tehdä. Niin, sinulla on aika monta kisaa jo vyöllä, letillä ja 5 kakkosia muistaakseni. Onko voittamisen paine kasvanut vuosien varrella vai tuntuuko siltä, että se tulee ajallaan? No onhan siis totta kai, kyllä se halu siihen on välillä ihan liikakin suuri, että kyllähän se välillä se ehkä kaatuu itsensä päälle, että sitä niin kuin haluaa niin paljon, että on se pitkä aika, että ei ole mitään voittanut, mutta toivottavasti se vielä odottelee mua ja niitä rupeaa tulemaan sitten niin kuin helminauhana sieltä yhtenään, mutta katsotaan mitä tapahtuu. Siihen uskotaan ja näin toivotaan. Onnea ja menestystä 12. kauteen. Kiitos.